Tästä se kaikki aina alkaa. Kotiin tulee pentu. Monille tulee sen jälkeen toinen. Ja joillekin vielä kolmaskin. Minulla on 2 vanha Englannin lammaskoiraa. Se, joka väittää, että onnea ei voi ostaa, ei ole koskaan pitänyt sylissään koiran pentua. Onnella vain on kova kilohinta, koska uuteen kotiin lähdetään jo kovin pienenä. Mutta aikuinen lammaskoira on pelkkää onnea ja iloa, noin 35 kiloa. Joka ikinen päivä. Jokaiselle ovesta sisään astuvalle. Ulkoilu, säällä kuin säällä, kysyy välillä huumorin tajua. Lenkille lähtiessä koira voi näyttää karvaiselta satuolennolta. Mutta palatessa remmin päästä löytyy kuumassa vedessä uitettu villasukka. Toiset koirat pitävät vesilätäköiden läpi porskuttelusta. Toisia taas ei saa sateella ulko-ovelta eteenpäin muuta kuin väkisin. Harjaamista, kampaamista, takkujen selvittelyä, olen 24 vuoden aikana harjannut 2 koiraa 2 viikon välein, kumpaakin 2 tuntia kerrallaan, yhteensä 16 kuukautta elämästäni. Ensin lattialla, selkäkyyryssä, sitten hoitopöydän ääressä. Ei ihme, että hoitopöytä ei hohda enää uutuuttaan.
Nämä nyt ovat vaan koiria, sitä voisi joku ajatella. Mutta monet meistä ovat omistautuneet useiden vuosien ajan myös yhdistystoimintaan. Rotujärjestö tarkoittaa yhteisen tulevaisuuden suunnittelua, kokouksia, erikoisnäyttelyitä, kollegioita, leirejä, koulutuksia, lehtiä, web-sivuja, vuosikirjoja, kilometrejä, puhelinsoittoja, kirjeitä, esityksiä, budjetteja ja organisointia vuodesta toiseen, harrastukseksi ja vanha Englannin lammaskoirien tähden. Jatketaan tästä taas heti huomenna, jotta moni unelma vielä toteutuisi. Ja kotiin tulee se hieman hassun näköinen, terve ja iloinen vanha Englannin lammaskoira.